Päätin, että tänään voitaisiin avata tämä Kitten Katve, jonka mä ostin jo viime vuoden puolella. Ja tämän kakkossarja, kuten videon otsikostakin selviää ja tosta. Ja koska nää tarvii vettä, niin mä touhuan sen off-kamina, kun mä en viitti tässä tolskata. Päätin sittenkin tolskata tässä. Pistetään toi tonne ja katsotaan näitä muita juttuja. Mä avasin tommosen pussin jo. Tämän pikkujuttuin. Sitten avataan tämä. Tää tuoksuu tosi ihanalle. Se on toi. Ai niin, mä unohdin tämän. Söpö.